you're gonna lie to me. Your mouth moves, but you never speak. And nobody can fuck with me. So get up, or get out. Siis katso, tiedättekö sä sen tunteen, kun te menette katsomaan VV:tä. Sit saatte ilmoituksen, kun että joku VV-tyyppi on kuollut. Ja nyt on kuuluskut haali. Ja nyt niinku mä oon saanut miljoona kommenttia siitä, että milloin raavipuulo-episodia. Tässä sitä on raavipuulo-episodia. Mut tuli The Falcon... Mikä? Ei The Falcon Dead. Ei. Ku siis... Mikä se oli? The Wolf Among Us tuli muuta paljon kommentteja, että milloin jatkate Marko Brankolorin tarinaa. Nykyiset pahimmat viholliset. Tämä on ollut nähdä. Ihan, yes. Onko se nyt varmasti... Vai Paulu. Nyt lähti taas full episodi. En tiedä kauanko tässä menee. Toivottavasti ei kauhean kauaa. Kuuluiset viimeiset sanat. Ja let's go. Ei muuta kuin katsotaan. Jos mä pystyisin, mä antaisin kun kaikki rahaa, niin... Vimpalorille. Kyllä, mä annan kyllä kaikki rahat Vimpalorille tässä vaiheessa. Come on, Damien Priest. Miksi sä tulet Shinsuke Nakamura? Totta, siis hän tulee olla biisillä. En tiedä. Vimpalorilla on sen tauma. Onhan toi Vimpalori kyllä hyvin tehty niin kuin Damien Priestkin. Hyvää työtä. Boom, boom. No niin, heti lähti jaksoni. Pahimmat viholliset. Katsotaan kumpi voittaa. Vimpalori meni heti jollakin lukotuksella. Tässä vaiheessa jo. Mutta Damien Priest on niin kestävä tyyppi, että tuskin se nyt täpäyttää heti. Tää on kumminkin Extremely Hardilla, eli tän pelin vaikeammalla tasolla. En tiedä, tekeekö noihin potteihin mitään, mutta varmaan mun peliin se jotenkin tekee jotain. Siis Vimpalor ei päästä tuosta lukotuksesta irti. Älä nyt, mitä sä menet tekemään? Semmonen sieltä. Ja nyt, älä nyt mainoitte sitä siinä. Ei saa. Et sä onnistu. Se on niinku sentin kaukana tosta varmaan ja se silti onnistuu sen lyönnissä. Mulla on häiritsevästi joku karvo tossa mun silmien edessä. Mitä hittoa? Mene pois siitä. No niin, kiitos. Häiritsee peliä näin hyvin. Ja sieltä lähti Sartsuutteri. Ei näin. Jos Damien Priestä voittaa, niin mä meen haastan VV:n oikeuteen. Joo, kyllä. Mä meen tekemään niin.
Toi oli ihan helkkarin siisti. Soutken Rauti. Soutken Rauti. Toi oli siis niinku hieno Soutken Rauti. Mitä tossa tapahtuu? En tiedä. Tää menee nyt hyvin oudosti. Mut siellä lähti kuripaa. Tai miten toi lausuttiin? Kuripaa ove. Eikö miten toi lausuttiin? Kurikaa. Mitä? Kuripaa. No en mä tiedä miten se lausuttiin. Tässä menee tää video, kun mä koitan lausua sen Wimplorin hyppy erikoisike nimihommelin. Ja mitä tapahtuu? Demon Parasit, mitä teet? Mutta näin, että tuo oli pöytä tuossa alla. Apua. Noni. Sitten lähtikö hyppy? Lähetkö hyppäämään? Lähet sä hyppäämään? Kyllä lähet. Oli toikin no aika siisti. Oli se nyt aika siisti. Toi oli vasta aika siisti. Ja milloin te muuten aiotte nostaa jalkaa? Mä ajattelin, että siellä lähti ihan normaali supleksi, mutta eikö. Sieltä lähti. That's cool. En tiedä kyllä kuinka kauan tässä menee. Täällä on pottimatsilla aina joku, aina kestää joku. Demon Priest hävis, olikohan se viime viikon raavissa, hävis Jackson Rikerille ton. Mitä tekee Impact Wrestling Tag Champion, Jokai? Carl Andersoni täällä, vanha VV-kumppani, herran jumala, nyt alettiin niinku kovia nimiä pyytää tänne kehään takaisin, huhhuh, Carl Anderson, you the good man, haluaisin kyllä Carl Andersonin takaisin VV, se on semmonen tyyppi, millä on täyttä kultaa VV:n uralla. Seuraava on sitten Survivor Series, eli SmackDown vastaan Raavi. Jarkka kukaan Universali. Välsit. Shit. Itse Roman Reigns. Pau. Boom. Ja sieltä lähti superkikkiä. Tuleeko? Kyllä, sieltä lähti noin lyö kuripaa. Mä sanon se tolle. Ihan se vaikka mä sanon se väärin, mutta se on nyt kuripaa. No älä nyt lyö sillä etkene. Älä lyö sillä etken takilla, kun se ei tuota niin paljon osumia. Siis mun on häirittää, mä oon tottunut, ettei mulla facecami käytössä nyt on niinku apua. En pärjää tässä hommassa. Ai, sieltä lähti kunnon big booti. Ja rope break. Siis tästä tulee käymään jotain siistiä, tänne on pakko käydä jotain siistiä. Ihan pakko. Tässä on oikeesti niinku, niin. Anteeksi. Kello on noin. No, 0.34. Ei ollut kulmat yöllä tällä kertaa.
mitä oli The Fall of Among Us video. Ei mä parajista. Mitä hittoa? No niin, ja nyt lähdette niinku kättä vääntää, mutta ei. Nope, se ei nyt ihan onnistunut. Ei toikaan potku lähtenyt. Sieltä lähti vähän isompi potku, mitä mä ajattelin. Peijum, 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 peijum. Lähteekö Superplexi? Kyllä se sieltä lähti. Superplex. Sitten lähdette nostaa jalka 1, 2. Vimpalor ei enää siitä noussut. I'm here for me with freshman to challenge WWE. Anteeks. Kyllä me hyväksytään Impressin. Siis meillä on SmackDown vastaan Raavi. SmackDown vastaan Raavi. Sitten on Impressin vastaan Raavi. Nice. Vimpalore lähti, koska hävisi. Otan osaa palori. Sitten joku seuraava matso. Steel Gates. Triple H vs. MVP. Huhhuh, huhhuh. Aha. Miten? Joo, ihan sama. Ei mitään. Mun piti mennä katsoa yksi juttu, mutta mä unohdin sen jutun. Olen pahoillani. Noin. Niin täällä. Otan vähän niille jotain sanaharkkaa. No tota. Tommonen vähän rajumpaa tekstiä. Ei muuta kuin watch. Nyt voi muuten sanoa, että odotanko ihan The Rap Inside. Et näyttää sitten, että on. Joo. No en tiedä miltä näyttää. A Rise Above The Rap Inside. Joo, ihan sama en lähde noillekin. Sieltä tulee MVP. Jolle puuataan. Otan osaa. Siis anteeksi, mä nyt vähän liian sekasin tänään. Time to play the game. There is it. Tough game. The King of Kings. I want to decide the match. Or loyal fans have been following me at Triple H. Just by fans here at the leave in the mother's basement. Oh, you think you made because I'm not few weeks that means nothing in this ring. I'm sure Mr. Dinosaur like you, but don't worry, cause about make you grand. Okei, okay, nyt tuli vähän aika rajua puhetta. Mutta MVP siitä kyllä suuttu vissiin. MVP näyttää selkeä, että se suuttu.
Tän pahakoon toi papin länsselikin tos. Tulipole itse ei ole valmiin. Tässä ei vissi roubreikkejä ollenkaan. Fucking nice. Nyt niinku lähettiin. Nyt lähettiin niinku vetää. Siis MVP on niinku heti niinku suora katso tää matsi. Yks. No. Perun sanan. Ei perkele, sieltä meinas tulla. Pedigree. Yks. Kaks. Come on, Turbo. Siis MVP. Yks. Tuo oli yks. Nyt Triple H. Nyt Triple. Ei mitään. MVP on ihan liekeis. Triple H, mitä menit sanomaan. Niin sanotusti. Mut sieltä lähti Figure 4. Leglock. Terveisin. Ric Flair. Eiku miten se on se? Huutaa silleen. Hienosti. Come on, Triple. Älä nyt näytä tommotteita. Noni. Come on, Triple H. Sulla oli hyvä niinku putki tossa niinku, et sä niinku lyöt sitä, potkit sitä ja sitten. Niin. Olisit vaan jatkanut. MVP sanoi jotain rumaa mikkiin, koska Triple H vissiin villinty siitä. Suoraan mikkiin vaan. No, ne vaan ihan se jäi. Ei, nyt Triple H sitten. Hurricane Runner. One. No, ykkösenhän se jäi. Ai, kun teki kipeätä. Varmasti selkää. Triple H jättimäinen polvi osuu suoraan selkään, niin voi vähän tuntua. Miettikää, tää on jo toinen matsi, ja tässä videossa on mennyt 17 minuuttia. Ei oo helppoa tämä. Mitä te teette? Mitä te teette? Triple H, do something, bro. Nyt niinku kehään takaisin. One. No, ykkösen se, että Triple H nostit jalka vähän liiankin myös. Siis, haluuko Triple H hävitä ihan tahalteen vai mikä homma? En tii. Huhhuh. Nyt on niinku semmoista peliä, että miks? Come on! Mä yllätyin siitä, miten Triple H pystyy vetää tuolla, mutta Triple H on monitaituudessa pystyy tehdä mitä vaan. Boom. One. Two. No olihan se two. Two is true. Äsken kato, meinasko se vetää pedigreetä, mutta ei vetänyt, kun tuli powerbomb. Noniin, sieltä lähti. Triple H koitti jotain lukitusta, mutta MVP sen esti. Ai, ja shit.
mitä tapahtuu. Ui, sieltä lähti tripolle, sieltä tämmönen kunnon boom. Semmonen isku sieltä tripoleitsiltä. Tää on nyt niinku tasasta peliä tää. Kumpikaan ei halua hävitä. Mitä ihmettä? Siis taputtiko Triple? Vai? En tiedä mitä tapahtui. Joo, anteeksi tuosta. Mut joo, en tiedä mitä tapahtui tossa, että... Joo, ei muuta kuin Android Car. Oh my god, Michael Brangular ja John Carter vastaan Shelton Benjamin ja Elias. Nyt niinku päästiin katsomaan meidän tiimityötä. Eli katsotaan virtuaaliputton sitten. Siis pyysin anteeksi siitä, että mitä tein, kun tänne kun laitoin hetkeksi postin. En tiedä, se oli vahinko. Se oli vahinkolaukassa paussiin laittaminen. Joo, mä tiedän, tuo kuulostaa nyt hyvin härskiltä tai tolleen. I'm so sorry about that, mutta nyt me päästään kehän puolelle. Niin joo, mä mietin, miksi sä on pensa. Tiin. Tää on niinku... Niinku, mitä tää on niinku... Sitten ihme. Tuo on niinku pieni tee, sitten on niinku Benjamin. Mut nyt niinku lähti. Tuoko meillä ei musiikkia ollenkaan vai? Aivan. No ei me mitään musiikkia tarvita. Missä on meidän sisääntulomusat? Come on, peli et sä tälleen voi tehdä. No, ihan se on. Oho. Puppista keikka. Apua, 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 apua. Joo, siis tässä huomaa, että on extremely hard. Ton... Kattokaa nyt tätä. Mä en pysty tehdä kirjaimellisesti mitään tässä. Ja mä oon jo käytännössä niinku kuollu. Eli ainoa mitä sä voisit tehdä, niin on mennyt noiden narujen väliin. Mutta... Annetaan palaa sitten. Moro Elias. Hyvästi Elias. Ei vittu, ei tässä tuu mitään. Siis... Kattokaa nyt tätä oikeesti. Ei tästä ei tuu mitään. Drift away. Noin nopeesti. Hyvä, osoittiin naruihin. Ota siitä, saatana, simpanssi. Mitä sä yritit alais? Mitä sä yritit? Te ette voi kieltää. Tänne kun sanon väärin, että toi ei muka ollut siisti. Eikö muka ollut teidän mielessä siisti? Ah shit. Tänne ootte varmaan hienompaa nähnyt, miten Rikosiikin hyppäsi niistä naruista, minkä mä tein shorts-videon siitä. Siis arvokkaa, kenet me tarvitaan nyt tekee. John Carter, mä oon jo nyt niinku kuollut ihminen täällä. Katsokaa nyt tätä. Siis tää on jo surullista katteltavaa.
Ah, shit, tuolla yhdellä. Sillä on jo finisseri. Ei tästä oo mitään, tuo Extremely Hard on liian hankala mulla. Joo, siis mä en pääse enää ylöskään täältä, että... Siis, mitä se on nyt, että niinku tapahtuu? Ei, ja karhuraudat vie, niin käys. Come on, tää on oikeesti niin surullista oikeesti, niin surullista. Siis kattokaa tätä. Mä en voi muuta kuin itkeä tässä ja toivottaa onne. Yks vääntää mun jalkaa, kun mikäkin hullu ja oikeesti ja... Ei. Ei, tästä ei tuu mitään nyt. No, minkä kohdallainen tää ois ollut, jos ois ollut Undisputed Era. Tuu haluuks olla se kehästä pois? Tuu ole siellä pois. Noni, tuu. Boom, ja sieltä alas. Oon vielä toisen kerran pois. Otetaan legendaa kehää. Otetaan sitä legendaa. Ja katsotaan mihin legenda pystyy. Kosto. Kosto elää. Toi oli siisti. John Carter opetti toi mullekin. Älä tuu antaa vielä mitä teki. Anna palaa Mennä se sanoi Ryan Carter, mut siis... Fuck, se meni ohi. Meni ohi ymmärryksen. Ei, tästä ei tule mitään. Tää on oikeesti niin surullista. Missä mä en suun? Turmin täytyy hetkeksi käyttää tota, että mä näen, että missä minä olen. Nyt mä oon niinku kehässä. 1, 2. Yes! Come on, Ryan. Ei kun sana. Eat that, motherfucker. Se oli semmonen matsi. Huhhuh. Jälkeen se oli Team Benjamin, niin sanos. Loser Leaves. No nyt otettiin vähän eeppisempi. Tää on eeppisempi. Mut vähän niinku actionia tähän pöytään, eli Loser Leaves. 118 Stylus vastaan Bobby Lashley.
Mä käyn pelottaa, että papi Lasselta vie sitten itse on poissa VV:stä. Mua vähän pelottaa. Vähän silleen pikkusen. Sieltä tulee itse Almighty Papi Lasselle. MVP, what the fuck are you doing? Mut sieltä tulee sitten HS Styles. We are Omas. Omas HS on muuten erkaantunut tiimeistä, elikäs tota joo. Nyt täytyy käydä muuten jotain mielenkiintoista tästä. Mä opetan tämän videon tähän eikä... Au! Tää on niinku yksi oppia niinku... Älä... Ai saa... Nyt on niinku Bobby Lashley niinku vauhdissa. Sieltä lähti hienos moonsaultti. Siis mä oon ikuisesti kiitollinen John Carterille, joka laittoi meidät. Siis nyt on niinku HS Styles kuollu. Niin sanotusti. HS Styles ei niinku mihkään. Stunner! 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 Ja edelleenkin Stunner. Mut ei, sieltä lähti Hard Luck. Tää on surullista. Tää on surullista. Itse ei pääse melkeinpä pois. Itse kehän, itse kehän, jes. Se oli jo lähellä. One. Two. Ei oo. Ei oo. Ei ihan. Head off the table. Toi hyppy. Se oli kaamee. One. Two. Mä nyt vähän pahoin pelkään, kuka niinkun lentää ulos. Mä haluaisin veikata HS Stylesi. Mutta sit kun huomaa, että on niinkun Bobby Lashley kyseessä, niin HS Stylesi. Että se on niinku nyt semmonen homma. Boom, sieltä lähti niinku... Joo, ei siitä enempää. Mitä nytten tapaa? Jaha, sieltä lähti itseasiassa tällaiset mitä vittu. Itse, what the fuck? Bobby Lashley veti just sen niinku Lashley Spearin, mutta niinku... Itse, eiku, niin itse Styles kun hän nousi ihan nopeesti. Sieltä lähtevään kuristusteen nyrkkiä naamaa, se on se juttu. Se on todellakin se juttu. Sieltä lähti brutaali koutsalainen ja kuristusta pöytää.
Tää nyt niin ankeen pahalta nyt, että Oumas tee jotain. Oumas on siinäkin niinku kaveri. Ei auta, kun ei tässä, ei. Katsojat huutaa holy shit, holy shit. Toi meni ohi. Nyt on niinku, nyt on papi Lassille laute. Toi oli siisti. Toi siisti hyppy kyllä. Pakko myöntää. What the fuck? Nice. Ui, mikä pelekiki. Mutta joo. Mitä? En tiiä. En tiiä. Nyt tapahtuu jotain taas. Papi on. En sano, että papi on palkissa kiinni. Teitse ei käyttänyt tilaisuutta hyväksi, vaan käyttää turhan peileen kiki, mikä meni ohi. Ja sieltä lähti sartsuutteri, mistä Eitse ei pääsi. Pääsi kun pääsi pois. Ai mikä souduttaa, kun suoraan selkä. 1, 2. Huh. Ei se ei halua pois VV:stä. Tässä huomata, että Stiles ei halua pois VV:stä. Siis itse asiassa 2019 ja 2016 vuonna oli ihan hemmetin niin kuin hyvä. Olisikohan se jopa 2018kin vuonna, missä itselle rikoussinkaan vähän tappelua United States Championista. Se taisi olla jopa 2019. En ole varma. Ja sieltä lähti uusi sharpshooteri. Kuka sieltä tulee? Goldberg. Huudetaan kaikki yhtään. Goldberg. Joo. Musta tuntuu, että te katsoo, että oho. Mites se nyt? Tosta ei puhuta. En tiedä, mitä tossa kävi. Painoin vahingossa väärää nappia. Anteeksi siitä. Mut niin, meidän piti huutaa kaikki, mun piti sanoa, mä sanon niinku, että me huudetaan kaikki yhteen äänen Goldberg. Musta tuntuu, että kukaan teistä ei kuva huutanut Goldbergia ollenkaan, mutta mitä Goldberg täällä tekee? En tii. Duck Gallows! Impact Wrestlingistä Luke Gallows. Vanha kamu vanhan kamun kimppuun niin sanotusti. Ja nyt tuo kehän ulkopuolella tapahtuu semmoitteita juttuja, että huhu. En halua itsekään tietää, mitä kaikkea siellä tapahtuu. Ei mitään härskejä ajatuksia kuitenkaan. Duck Gallows, miksi menit Eitsen kimppuun?
Ai. Miten niin muka roadbreakki? Tän on ehkä hyväkin, että tulee roadbreakki. Mä en halunnut nimittäin itseitä pois kehästä. Ei J-Pack. Tää on niinku urasta kiinni. Style Glass. Mitä vittu? Näettekö tuon Style Glass? Joka onnistu. Mutta näettekö tuon nopeen nousu? Vaattikaa hyvin hitaudelle toi toistonopeus. Au. One. Two. Kolperkki. Sieltä lähti kolperkki. Tai supleksi. Sieltä lähti Calf Crusher. You're lucky son bitches that everyone knows God have gone. I got you a great take, a rematch I can profit. Siis nyt mä voin niinku näyttää tämän merkin. AJ Styles. Win a match. Ei Calf Crusherista enää selvinnyt. Huhhuh. Okei, se on 4 viikkoa pois. Herra Jumala. Yes. Come on. Locker room leaderi haluut olla. Sulla on siisti outfit ihan näin. Suoraan sanottuna. Tuo semmonen musta asu. Huhhuh. No. Pikku hetki. No niin, eiks nyt näytä niinku houkuttelevammalta? Maiko prankulla. Prangular vs. Big E, WW Championship, 1-1, let's go. Tämä video loppui mystisesti äsken. En tiedä mikä oli syyn. Mutta se ei oikeuta meitä tähän hommaan, WW Championship. Se kun voittaa, niin mä oon vaarana siinä. Survivor Series, koska mä haastan Roman Reignsin. Se kukaan niinku ylempänä niinku. Sano hyvästi sun pyhälle, bitch. Koska tää tulee Imperium, joka voitti Tag Team Matchin. Mutta ei tyydy ensimmäisen matsi, täytyy olla aina toinen. Heitetään vyöt pois, vedetään supleksia. Siis mitä tää nyt sujuu näin hyvin? Mitä ihmettä? Tää sujuu liian hyvin. Pitäisikö olla sillä, että ei häviäisi, ei voittaisi, niin mun ei tarvitse. Mikä tuo oli? Herra Jumala, niin mun ei tarvitse haastaa Romania, vaan piikkiin täytyisi. Acknowledge me. Perushuutu aina. Ei huuto.
Perussana on täynnä Romnilta. Acknowledge me. Viimeinen tyyppi oli Goldberg, kun se haastoi, ja nyt on WrestleManias Brock Lesnar vastaan Roman Reigns. Winner take all, eli voittaja ottaa kaiken. Eli jos Romani voittaa, niin se saa Brockin WWE Championshipin. Jos Brockin voittaa, se saa Romanin Universal. Tutut säännöt. 1, 2. Ei nyt ihan mennyt, miten mä halusin, että tää menees. Mikä toi liike oli? Herra Jumala. No, vissiin työnnettiin sitä vähän. Otetaan kehän takaisin. Näin. Sitten vedetään näin. Sitten vedetään näin. Sitten vedetään näin. Powerbomb sieltä se tuli. Voimapommi. Näin suomeksi sanottuna. Ei, nyt kurjataan muuten Michaelin jalkaa taas. Se taitaa olla muuten sama. Sama jalka, mitä kuritettiin vähän aika sitten. Jos osuisit naruihin, niin ei me mitään naruja tarvita. Nyt se piki vasta suuttu. Shit. Boom, Pele kick. Sitten boom, spear. Fuck todella. Ai karampa. Miksi et hypännyt? Satana, tää aisti sen, että mä väistin sen. Mikä coachline? That's cute. Huhhuh. Nyt niinku pyritään se WWE Championshipiin ainakin. Näettekö sun väistön? Ei olla peimassa Lam. Perkele. Ai. Potkasit saa taas suoraan jalka. Jep. Me ollaan väsyneet, mutta ei haittaa. Kun me vedetään speeri sisään ja tämä liike ulos vaan. Ihan niin kuin olisin kuullut hiljaa sanoa 2, mutta ihan sama kuulin varmaan väärin. Ui saata, näittekö se tuon? Varmaan näitte, että on yhtä sokeita kuin minä. Selkä edellä. Spear tulee sen jälkeen.
Samainsotti. Vedetään vielä yksi. Boom. Sit sä oot vähän... Ei mitään. Sitten kun mä meinasin vetää tuon liikkeen, mutta... Ja meinasin sanoa, että sit sä oot selkäjerontaa, mutta... Siitä sulle. Satana. Ei se luovuta. Come on! Toinen voitto. Tää on jo isompi voitto. Isompi voitto koskaan ennen. Herra Jumala. Mut tää meinaa, tiettekö te mitä? Tää meinaa sitä, että mä haastan Roman Reignsin. On, sopii toi sulle hyvin. Siis mä haastan Roman Reigns. Not cool. Tämä on nähdä. No en nyt. Otetaan ihan perus Cedric Alexander. Sitten SPU. Siis oli muuten viihdyttävä matsi hetkeen, minkä mä olen kokenut. Juomana mulla on ihanan raikasta vettä. Sitä ei varmaan kiinnostanut ollenkaan, mutta... Ja kello on 1.21. Herra Jumala, mä ajattelin, että mä teen vielä Pendian Ikki Machine video. Cedric Alexander, oho. Silloin hurrataan jo. Mut sieltä tulee United States Champion. Jonka United States Champion, tai minkä Jackson Rikerin rinnasta menee toi, tai rintakehästä menee toi United States Championship läpi. Hei, nyt se niinku, tää on main eventti, tässä voi käydä ihan mitä vaan. Odotan innolla. Odotan todellakin innolla. Kumpi voittaa? Joo, siis Jackson Ryker voitti. Jos et ole jostain syystä kattonut mun videoita ja tuutte tähän, niin suosittelen katsoa nämä muut. Muut videot sitten vaan. Se ei ollut todellakaan vaan. Se pitää olla 3. Arvokkaan mikä biisi tuohon sopisi. Se lännen musiikki. Sopisi niin helkkarihmi tuohon kun ne seiso. Tän nyt Jackson Ryker on lähempänä siellä vyöteen. Mikä halva tuon tuo lasihomma? Toi. En tiiä. Oho, se on muuten lensi. Se halusi lentää. Se aloitti. Pum, pum, pum. Ai.
Jackson Ryker, sä oot championi. Do something, bro. Do something. Herra Jumala. Ai, ai, ai. Nyt niinku kuretaan kättä. Todella pahasti. Niin pahasti, ettei veri kuli. No ei. Ei nyt sentä. Maybe. Jos toi soi Royal Rumble, niin RIP. Miettikää niinku final. Final. Jackson Ryker. Kerrika Alexander. Kehässä. Viimeisenä. Niin sieltä olisi tullut yksi superkikki ja se olisi niinku liekunut sieltä alas. Kyllä. Se olisi ollut niin hienon näköinen. Kerrika Alexander. Onko se ollut? Toi oli siisti väistö. Mutta onko Kerrika Alexander ikinä ollut Royal Rumblessa? En muistaakseni tiedä. En muistaakseni tiedä, ok. Mutta kyllä varmaan. Tosiaan huomenna mun synttärit ja silloin tulee synttäristriimi. Tosiaan me jutellaan kaikkea kivaa, pelataan minee, näin ja kaikkea mitä tulee jutellaan mukavia ja näin. Eli olkaa huomenna paikalla kello 22.00. Silloin alkaa Faxistream. Joo, siis sen nimi tulee olemaan Faxistream. No ei. Ei tule. Sen nimi tulee olemaan joku paska. Näin sekään tuu kyllä ole. En tii. 2, 3. Oho. 4. Oho. Mä unohdin ottaa se ajan vissin pois. No ihan sama. Muistakaa, että mestaruus ei vaihdu false countilla. Hyvä. Siis verratko Jackson Rikerin heltti ja Kerrika Alexanderin heltti. What the fuck? Yks vaan istuu se. Mitä sä teit? Mut niinku niin. Huomenna tosiaan se striimi. Huomenna mä en siis... En ehkä tee muita videoita. Joo, en. Tai no, jos mä kerkeen, tai eilin, tai haluan, niin tulee muita videoita ennen sitä striimiä. Ja no, sitten niin. Mä oon ottaa yllätyks vieraaks varmaan jonkun, mikä minestä sattuu paikalla, eli jonkun helvetin creeperin sinne mukaan. se voi olla vähän räjähtävää kaveria sitten, mutta ei se teitä varmaan haittaa. Se creeperi tulee olemaan sen streamin ydin. Ja nyt lähette niinku vaan. Ei. Ei sentään.
Ei toki. No niin, nyt. One. Ei meillä uutta. Musta tuntuu, että Kerrick Alexander tän vie. Aivan varmana. Sieltä lähti suurutekolia. Sit sieltä lähti. Camel Clutch. Camel Clutch. Onko se siinä? Onko se siinä? Ei oo. Ai ai ai. Ai ai ai. Boom chakalaka. Hurikarana. Siis oikeesti mua... Mitä mä painan? Siis valehtelematta mua pelottaa se striimi. En tiedä miksi. Te ette kysy sitä. Ja mulle tulee varmaan säätöä siihen, että se onko mä laitettu mun facecamin siihen ja... tai en ja... No, jos sen saan, niin... jutellaan mukavia ilman, että mua ei siinä näy. Tai mun pärstä ei siinä näy. Toivottavasti ääni vaan kuuluis, niin sit se on hyvä. Sieltä lähtee niinku... kyynärpäätä suoraan naamaan. Tai mikä liian se osukaan. No niin, nyt lähti niinku one. Ei kun jäi ykkösen. That's smooth. One. Two. Ei paska. Siis täältä kerkee loppu aika. Come on. Do something. Nyt. Vauhtia. Hopi. Nyt. Please. Hit. Oh. Anteeksi. Nyt. Ei. Te ette kerkeä oikeesti. Ei millä. Nobody won this contest. Well, fuck. Elikkä Jackson Ryker pitää yönsä. Okei. Koska voittaja ei tiedetty, niin tota. Joo, skippi. Tänään tulee ehkä vielä joku pikkuinen video. Lose viewers. The smoking life seems to have lost a recent fix rating down. 22%. Shit. Joo. Seth Rollins, get the fuck out of here. Under influence. Shit. Back to fork to Ripple H. Lähtikö se ohki? Ei mun mielestä se kyllä mikään lähtenyt. Okei. Vince McMahon. Congratulations, Michael Brown. You followed my advice.
Robert Evans Series 21,7 boonus. Asti on. Thanks, Vince McMahon. You're a great man. Jaa. The shape is so clean, our locker room. Joo, tämmönen raavi. Tällä kertaa. Sitten on SmackDown Live. Sitten on Money in the Bank. Sitten ollaan me vastaan Impact Wrestling. Kyllä. Mutta The Faxiflakkari kiittää koittaa. Muistakaa tulla huomenna striimiin ajoissa paikalle. En tiedä milloin mä aloitan sen. Ihan sama. Mutta musta tuntuu, että mä en tee huomenna. Tai niin, en tee huomenna videoita, koska mun täytyy... niin. Tai ei tuu muita videoita, kun mun kanssa striimi. Synttäristriimi. Saatte toivotella jo hyvää syntymäpäivää kaikkeen. Toivottavasti tulee sinne, että joku... Mieluummin joku naikkonen, mikä tuli sanoa mulle hyvää syntymäpäivää. Se on sitä vitsi. Ei vaan. Noniin. The Faxiflakkari kiittää, koittaa. Muistakaa tulla oikeasti hyvin. Ajoissa paikalla. Ootte parhaita, mitä mä vielä puhun teistä kaikkein söpöä. Ootte parhaita katsojat, kiitos niin kun kaikista positiivisista kommenteista ja kaikkea. Me nähdään ensi videossa semmoista. Nähdään huomenna striimissä. Täytyy oikein ilmoittaa tää monta kertaa. Me nähdään ensi videossa kaikki. The Faxiflakkari kiittää kuten sun moi. Ihan vaan näin editti Foxi täällä. Tämmönen pikku lisäys, että mä siis tein tän keskiyöllä ton videon. Elikkä kello on just nyt 1.37. Elikkä siis tarkoitin vissiin huomenna. Siis no niin, että tänään tulee streamingi niin sanotusti tänään. Koska mä tein, kuvaan siis tän keskiyöllä. Kuvasin ton VV-videonkin keskiyöllä. Ja nyt mä editoin. Editti Foxin niin kun editoin tän tässä näin, että... Korjaus, että se onkin tänään. No niin, no tänään, koska nyt on tiistai, koska mä kuvan tämän keskiyöllä. .com. En muut. Mennään Pauturon paliin. Pariin. Moi.